Seuraavana vuorossa meillä on avoimen C-finaali ja avoimessa tanssii sieltä kaksi paria. Paikka 9 paria siis, ja parit ovat seuraava. 6-9 Haavisto, Hannu ja Kirsi. 148 Seppälä, Jorma ja Arja. 107 Kulkkila, Jyri ja Liisa. 119 Viinamäki, Jussi, Saatma, Maria. 15 Kivekuori, Jarno ja Mari. 66 Syrjälä, Olli, Tiukku, Hanna-Leena. 65 Kaarla, Juhani ja Liisa. 104 Lassi, Kari, Saarikolta, Jaakko. Ja 8 paria on lattioilla avoin C-finaalipuun alueella. Seurassanne on sisään suuri, nyt kuulla kuinka paljon häntä paljon. Vai häntä muistaa, kun yksin haluaa, se hänelle nyt kertaa, kuin sen avulla. Hän syö meitä yhtä, me antaa suoraan kylmän,
kai peli mun, yö antaa lopetan. Kenties kaikki onkin vain sattumaa, koska sitä tietä ei saa. Kenties oikku kalsean kohtaan, tai sen määräys lopulon, tuho onnesi on. Jari Kyysin Kirjo-Riitta, 121 Skarpa Kiskosalo Jaana, 134 Suomen.